Pitkästä aikaa Petsop-video. Ei ole tullut vähän aikaa osteltu Petsopei, eikä varmaan saa nyt viikonloppuna, en tiedä, mutta tämä on vanhasta Petsopista. Tämä on Kennerin tekemiä. Hetkonen, pistin makron päälle, niin saa kuvattu vähän paremmin. Tuolla on 93 Kenner ja Tonka YMS. Mulla oli tää lapsena, sit myin osan siitä ja on nyt hankkinut sen uudestaan. Eli siinä tuli tämmönen. Siinä on glitteriä, se varmaan näkyykin. Ja tämmönen, sitä aukee. Tää on tämmönen maja. Tassujälkiä. Ja tämmönen. Sitten siinä tuli mukana norsu. Näytän kohta mitä se tekee, mutta hellikaa. Panda. Sitten näitä mulla on kaksi. Toinen on mun lapsuudesta ja toinen tuli tän mukana kun hankin uudestaan. Ja sitten lintu. Näitäkin mulla on kaksi. Se mikä mulla on lapsuudessa, silloin jalat poikki, mutta se on jossain. Mutta tää siis tuli tän mukana. Sitten siinä tuli mukana tarvikkeita, jotka mun pitää tonkia tuolta, eli hetkonen. Eli siinä tuli mukana ruokakuppi. Ja näitä mulla on kaksi, koska toinen on mun lapsuudesta. Kookospähkinä. Näitäkin mulla pitäisi olla kaksi. Mä säästin sen mun lapsuuden, mutta en tiedä missä se nyt on. Ja bambu. Ja näitten kanssa sama juttu kuin kookospähkinässä. Eli pitäisi olla kaksi, koska toinen on mun lapsuudesta. Mut noi on, mitkä tuli tässä mukana. Sitten näytetään, mitä ne tekee. Eli toi lintu menee, istuu tuossa. Sitten se liikuttaa siipiä. Sitten tää panda. Se syö palmua. Norsu. Tarvitaan vettä. En tiedä kuin järkevä sängyssä on veden kanssa leikkiä, mutta mä en ole mikään terve olento, joten leikitään nyt sitten vedellä sängyssä. Oi vittu, suvataan yli. Eli tuohon voi pistää vettä. Sitten tää norsu. Batterit loppu. Mut kuten oli sanomassa, tää norsu. Se imee sitä vettä, ja sit kun sä painat sitä, niin hetkinen, mun pitää uuvuttaa se vesilasi. Eli kun se norsu on vedellä täytetty, niin sit kun sä painat sitä, niin näkyyköhän se, sieltä tulee vettä. En mä uskalla painaa hirveän kovin, että se lennä ympäri sänkyyn. Kuten näette, sieltä tulee vettä. Tätä olisi pitänyt miettiä vähän, nyt se vesi on tuossa alussa. Anyway, sitten tämä leikkii En tiedä kuin helposti se hetkonen opetas toi. Hankala yhden kädellä. Näkyykö se? Joo. No niin, eli siis se No, joka tapauksessa se leikkii kokospähkinän tassu heiluu, kun päätä painaa. Eli se oli siis tää setti. Eli siihen kuuluu. No nyt se vuotaa sänkyy. Okei. Pistetään tuohon. Eli siinä tulee kokospähkinä hävis. Eli siinä tulee tämä maja. Ja sitten yksi tämmönen ja panda ja ruokaa ja kokospähkinä ja palmua. No taustamelu, mulla on ikkuna auki.
tämmönen setti.